Mäpä meen. Vai meenkö? Mä tiedän, mä vaan tuhlaan tässä omaa aikaani niinku ihan jumalattomasti. Semmonen. Noni. Sehän oli ihan toimiva. Siitä. Jee jee. Noni. Ite on pelannut se verkolle kohta 10 vuotta! Saan mä tänne vähän apui. En vissiin saa apui. Mulla on kyllä... sieltä tulis flashi. Mä oon kuollu. Shite. Mä en tiedä, osko ton potin. Mä jotenkin, kun me fightattiin niin kauan aikaa, niin mä potti olisi tullut auttamaan, mutta... Ehkä niillä on siellä omat pressurepelit, joita ne ei halua luovuttaa, joten... Ehkä vähän virhe omalta puolelta. Kuoliks potti? Potti on vähän... Niillä on muuta visioni täällä. Onko, ei Kokkomo noin kaukana vielä. En mä varmaan voi tehdä mitään näillä, ja voinko. En mä oikein tiiä. Nyt kyllä Lulu on aika... Tuli nyt Kokkomo Juman kautta tänne näin. Joo, ei Lulu käytti ulti. Mä oon semmonen flashback. Mitä se? Mä nyt en oikein keskity hirveesti. Niinkä. Mä oon periaatteessa ihan samaa mieltä. Nyt kyllä pitää smite olla kohdilla. Sieltä tuli. Oho, Ashold. Jaa, siellä on taas Tryndalla niinku menot. Mitä se voitais tehdä täällä, kun Tryndalla on vähän paska fiilis? Paitsi Trynda ei edes kuole, vai kuoleeko? Ei kyllä nyt, ei jumalat. Ei herran piekki, mikä ei. Oh, ei ihan just. Jumalan kautta mikä Tryndä. Jeesus, se veti niinku pyöritti noita ihan niinku hulluna noita. Jeesus. Nice. Tässä mä tulen defaan midi. Saisinko mä kiinni tuosta? Hiilua, ei katoo mikä hiili, jumaleissen. Hiilia, ei. Onks ootte, ei ootte kyllä TP:tä, voi perse. Se oli hyvä, muuten se oli hyvä, mutta mulla olis ollut flashi. Ei mä nautunut, mä selviäsin tosta. Fuck. God damn it. Siitä ja kyllä Tryndata mä varmaan saa. Yes. Nice. Oi siellä on niin vielä mätöt. Mut meidän botti kuoli taas. Mä nyt en oikein niinku ymmärrä mikä tuossa meidän botin niinku pointti tossa on. En tiedä, ehkä nekin haluu vähän eksperimenttaa tässä flexin puolella. En tiedä. Siitä smaitattu! Mä en halu kuolla. Mä en kuolekaan. Nice. Okei, okay, se on TF. En mä tiedä. Mulla ei ole kyllä passivea. Mä yllän kyllä siihen. Ai, ei näin. Sieltäpä ihtees karma, joo, kun mulla on 2 HP. Eipä mua hirveesti sinänsä se, kine välttämättä, että miten tää pelin lopputulos menee. Pidetään kivaa ja silleen, ja nyt mennään! Mä on yksin täällä. Se on aika iso harmi. Missä meidän Tryndä? No sielläpä se menee. Mitäs nää mun blobit? Hello! Oi! Tryndä pistelee. Jaa, ne kaikki kuoli. Se oli ihan kiva. Saa olla. Mä en tiedä, kun mä en oo hirveesti
kavereiden kanssa flexii pelailu. Nyt on kyllä TF paskas po- Jaha! Mätöt! Mä en saanut kyllä tehtyä mitään, en niinkö yhtään mitään. Mä ootan, mun E tulee takaisin, mä hyppään Ineen uudesta. Missä siellä on porukka? Jaha! You fool! Okei, mulla kohta, mutta meillä on kyllä täällä sinänsä hyvästi followia ja mä kuolen aika nopeasti. En mä välttämättä halua mennä ton. Se olisi itsemurha tehtävä. Nyt mihin menee TF? Ihan vaan ultas varmaan visionin takia. Oot tosi paska, mä tiedän. Sen takia sitä opetellaan. Hello ja Settler Champit ja Teemu, Atrox, Steve, Twitch, Spike, Kennen, Fiora, Luxi, Inks, Darius, Lusina, Rakan, Kaisa, Evelyn, Jasua, Tress. Selkee, mulla on smiteen 8 sekkaa. No, nyt tulee smite niinku ihan tähän niinku. En saa. Shite. Tryndaa 12-4, aika mätty, jaha. Asse poppas vaan tosta mikä tuo, Sonya. Ja mä kuolin. Vähän oli slovit ja kaikki. Tuo nyt vähän... Mä vaan kellahin selälläni ja kuoli. En mä oikein edes ajatellut sitä. Pitäisikö ajatella enemmän? Kokmova jäi vähän kiinni. Tuo on aika unfortunate perskele. Uff. Jaa, Garen on täällä. Niin just. Mä vaan ultaan tuo kauas pois. Mulla on jo E-tä vielä, ihan just on E. Okei, okei, okei. Hiiliä. Okei, vähän. Tuleeko tää smite fightti? Voi perse. Nyt on mussa luotto. Onko mussa luotto nyt? Mulla on kyllä passiveo, ettei siinä. Jaa. Jännät vasta niinku 30 minuutin kohdalla alkaa tiimi kyseenalaistaa tuota attack speed tuota karmaa ja AP Kog'Mavia smiteilla. No antaa Trynda menee, Trynda menee. Trynda menee. Nyt niinku vaan pitäis pitää ne niinku täällä. Let's go! Koitetaan pienen täällä, mutta koitetaan olla kuolematta. Nyt Kog'Mav, näytä mihin susta on! Ultaa nyt jumaan kautta! Mä trollaan vähän! Trynda is on a mission. Nyt mene! Anivia, hold the line. Seinä vaan siihen ja ulti pyörihän alle tai jotain sinne päin. Jaa, ne on vissi vähän vihiä tosta Tryndan toiminnasta. Jaha! Se vaan niinku löi lulusta niinku... Se löi sitä niinku kerran ja lulusta tuli niinku pehmusteet pihalle. Okei! Okay. Joo, nyt jos me vaan saadaan pidettyä meidän peissi ehjänä, niin Trynda jumaan kautta endaa. Jaa. I guess it is GG. Jaa, okei. Okay. Semmonen peli. Okei, okay. Joo, no. Trynda vaan meni. Oi, sain mä se. Me pois. No, tuu tänne sitten. Uff. Mulla ei kyllä varmaan riitä rahkeet tähän, vaan riittää. Ei riitä. Joo, ulti on se mega hyppy. Jaa. Eikö mä? Okei. Okay. Niin korkilla on package, se on minun spotti. Ehkä mä en tuu sinne häiritse. Ah, tuumpas.
Okei, sulla olisi missas chainit. Nyt mennään, nyt mennään, nyt mennään, nyt mennään, nyt mennään. Nice. Ei. Hyvä. Nice, okei. Okay. Tuo oli ihan hyvä. Tuo oli ihan hyvä. Ette... Oh my god. Saasin mä... Ei se varmaan näki, mutta... Se on vielä siellä. No, jaa. Mä nyt olin vähän useales. Movement speedi lisää, joo. Damage maximum health. Aa! Hei! Mä kusin smitein ihan vitusti. Voi helskutaaralla. Nyt mä en kyllä yhtään ajatellut niinku aivoillani tätä hommaa. 200 HP, tuo oli niinku paskin mahdollinen, jos mitään mitä voi olla. Mulla on ulti, mä pystyn cancelaa turratin, mä voidaan daivaa. Se on mahdollisuus. Tuliko agro takaisin? Tuli se, mutta ei se haittaa vai haittaako? Ei haittaa, kaikki onko? No. Onhan EU:na. Ei oo, EUV on. Nyt oot sylas kuule guses. Nam! Siitä. EUV:lla pelaillaan. Mutta ei se vaadi muuta kuin ihan jonkun paskalveellisen smurfin, että pääsee mukaan. Ei tarvi olla rankkiaka tai mitään. Oh shit! Siitä cancelataan ja sitten tehdään jotain ja voitetaan ja silleen. Jaha! Hei! Fuck! Mikä tuo ihme punainen paska, mikä mulle tulee tohon? Ihan ihmeellinen. Tani vois koittaa ihan vaan tämmösiä nopeita. Aha! Nopeita rentoi striimei. Nice, sinne läsähti. Otetaan vaan tää. Vai... Ei... Jaa, ei vissi ottakaan. Täällä on vähän tärkeimmät matterit menossa. Ah. Ekko vaan taas niinku kuoli. Jääks mä tänne vähän yksin? No, kyllä mä täällä saan burstattu. Eiks niin? Joho! Mäpä vaan juok... Jii! En tiedä oliks toi ihan tarpeellista, mutta... Isä, että... Jop. mä en oikein tiedä mitä tää voli pääri. Mä ajattelin, että jos mä hyppään ultilla ineen ja vaan niinkö... Et vaikka hyppään ineen, niin musta tulee joku megakarhu ja kaikki pelkää mua. Ja kukaan uskoo tehdä mulle mitään, mä voin tappaa kaikki, mutta asia ei olekaan näin. Let's go! Nice. Reikki 40 sekkaa. Vai eihän me voida kumminkaan baronia kahtua. Okei, mä otin agron, ei haittaa, kelpaa. Mä voin tankkia kyllä ihan reilusti. Mä löysin ilmasta. Nice. MP Voli Rework. No on tää ihan ok. Toiselta osa-alueelta tosi hyvä, mutta toiselta osa-alueelta vähän niinku ehkä lackluster omasta mielestä. Sitä, tää on, menee ehkä vähän samaan suuntaan, mitä meni silloin tuo Aatroxin Reworkki. Joskus silloin kauan sitten siinä mielessä, että tää on aika eri champion. Tää tuntuu ihan eri championilta, mitä vanha Voli tuntui. Että jos tällä olisi pikkusen niinku... On tää nyt vähän samantapainen nää niinku... Varsinkin tää Q ja W on pidetty aika samanlaisena. Niin, mutta tää muuten tuntuu niinku... Tän pelityyli, tai tuntuu tätä pelaaminen tuntuu todella erilaiselta, mitä vanha Voli Bear tuntui. Niin mä en siitä ehkä välttämättä dikkaa niin hirveästi. Tää pitää koittaa varmaan eksekutee sitten jotenkin. Hallo!
Haista paskaa! Jumaleissa, mulla ei ollut tota mulla ei ollut mun tuplaita valmiina tossa, mä mistaimasin siis jotenkin typerästi. No, otetaan sitten paroni. Kyllä mulle niinku kelepaa. Tuntuu ihan erittäin kaipaa Volin vanhaa passiveen. Joo, tai kun se tekee tota... Kun Voli tuntuu se, mitä tosiaan äskenkin puhuttiin tai silleen, että Voli tuntuu jotenkin kauhean squishiltä. Nyt mä tota jotenkin koitan eksekuteen tän. Se oli ihan ok. Ehkä ei välttämättä ihan samaa passivea tai semmoista samanlaista elementtiä, että se mättöhiili, mikä Volilla oli. Ei välttämättä semmoista tarvis, mutta joku semmonen niinku... Jotain, mikä tekis tästä vähän niinku tankimman. Niin ei oo oikein mitään samaa kuin vanhalla, mutta se ability, joka boostaa sitä movement speedin. Joo, tää, elikkä Q. Se on käytännössä sama ability, mutta sekin kun ne poisti sen flippauksen tästä. Sekin oli niin ikoninen asia Volibearissa. Niin... Se jotenkin Q tuntuu vähän, kun se niinku... Se vanha, kun se juoksi kohti ja sit se heittää sen vihollisen silleen... Saakeli kaaressa olkaansa yli ja sitten tiimi tulee ja... Pistää sen nippuun, niin... Kun tää Volibear, kun se vaan tota... Se juoksee, mut sit se vaan niinku... Lyö sitä ja stunaa. Ei siinä oo mitään, kun flippejä tässä pelissä niinku kaksi. On Singerille ja Volibearille. Nyt ei oo Volibearilla enää sitäkään. Ja se mekaniikka vanhalla Volibearilla oli niin hyvä, se mikä sille tehtiin semmonen, kun se tehtiin se mini reverkki silloin jonkun aikaa sitten. Et tota, kun se muutettiin se, että se Volibearin tota, knokkaa ja se tekee bonusdamagea niihin vihollisiin, jota niinku Volibear flippaa tai Airborne vihollisiin, miten onkaan. Niin sit kun sä flippaat ja sitten eetät sen, niin se oli tosi hyvä mekaniikka, se oli tosi satisfying kombo tehdä. Niin sitä ei oo nyt Volibearissa, niin sitä mä ainakin kaipaan tosi paljon. Vaikka vastaamaan. Nyt muuten pitää mennä ineen. Mähisemään! Suottanut tänne! Mä en tee mitään, mä kuolen! Mä oon niin squishy! Toki niinku, siis tuo on niinku niin hemmeti saatana voimafantasia, kun mä menen ineen ultilla, mut sitten kun ne Esra heittää mun kaksi kuuta, niin mä oon perkele puolella HP:llä. Tuo on vähän underwhelmin kyllä. Mä vähän lyön täällä näitä ja kattokaa mä kuolen taas. Esra, älä lyö. Tottakin mä olin typerää täältä, kuinka heikko tää Volibear on siihen näin, kuinka niinku jäätävältä tätä tuntuu pelata. Tai tää on niinku niin tämmönen, tää karhu tulee. Mut sitten karhu ei oikein tee eikä mitään. No, tiimi ei kyllä TB homo mihinkä tarvii, että niinku en mä niitä siitä syytä, että ne menee ottaa yksin reikin. No tänne ne, nyt mennään, karhu tulee tänne, saatana. Jumaan kautta tää on oikeesti niinku tämmönen, että siis mulla on testosteroni vaan niinku virtaa suonissa ja... Tää kyllä aika moista. Namm! Karhu tulee! No Soraka hiilaa! Soraka hiilaa, niin jumalauta! Mä kuolen, mä oon ihan jäässä! Eipäpäät. Joo. Niin, ehkä... no niin, se oli siinä. Yes. Hyvä peli, hyvä peli. Tuo oli ihan hauska. Tuo ulti on jotenkin tommonen oikeesti niinku... Universumit räjähtää ja kaikkea. Joo, setti kyllä pelaa tosi aggrosti. Ehkä sillä ei ole vardia. Ei sillä tai olla. Let's go. Jaha. Se oli vähän turha helppo. Se vaan niinku kuoli. Siellä on taas potissa menot. Ehinkö mä sinne? Ennen kuin tapahtuu pahoja. Vähän kyllä näyttää... Noi shite. Oi vittu. Mä olin kyllä niin jumalattoman kaukana tuossa. Mulla on kyllä ulti tähän näin. Saatasko me jotain aikaa? Nice. Mulla ei oo kyllä manaa mihinkä. Joo ei. Ihan ok, ihan ok. Ja Syndra kuoli. Sad. Ollaan reikillä. Jaha. Se flashas. Okei.
Mulla ei oo ultia vielä, tää on kyllä aika... Jaha? Oh fuck. Nyt ollaan paskas paikas. Mulla on ulti kohta. Saisin mä yhden otettu mukaan. You're coming down with me! Ah. Kyllä tapit lähtee ostoon. Oh, niin lähellä kävi Yasu. Ei se saa tapettua sitä. Ei varmaan saa. Joo, ei. Sitten tulee Triumphi taas toinen. Nyt on Lucien. Voi perskutaralla. Voi jumaa, jee. Tää on kyllä aika unfortunate peli. Pakko myöntää. Saisinko mä... emme varmaan saa defattua Ei, kun mä saa... Ei saa turretaan, Groo. Mä sanon turretaan, Groo. Gledi tuu auttamaan. Jai! Oi! Oi perse. Joo, tää peli on aika done. Niin, täällä on Yasuo, joo. Kyllä mä varmaan haluaisin FF tähän. Päästäs seuraavaan vaan. Musta tuo Syndraes on valmis yrittämään. Ja kyllä me ollaan niinku goner. Älä vittuun täältä, moro. Saatais me boostattu Yasuo? Oisko mahdollista? Ei. Ah, Windwall. Joo, kyllä se on. Jai! Ei Yasuo. Mulla on kuu ihan justis. Ei mä kyllä yllä tuo. Joo, eiköhän se oo tässä tää peli. Kyllä, se oli siinä. Ei ihan päästy plattapromoi. Oh. Sitä sattuu. Voi.